Moikka! Mun nimi on Emma ja mä oon töissä sirkustaiteilijana Sirkus Finlandiassa. Mä vastailen nyt pikkasen teille kysymyksiä ja kerron teille vähän siitä, että millaista täällä on olla töissä. Tää on mun ensimmäinen sirkusalan työpaikka ja mä oon tänä vuonna valmistunut Salpauksen sirkusartistikoulutuksesta sirkusartistiksi. Mulla on 10 vuoden tausta nuorisosirkuksessa. Ennen sirkusalan perustutkintoa mä oon ollut Sirkus Helsingillä esiintyvässä ryhmässä ja sitä ennen Espoon esittävän taiteen koululla tosi monta vuotta. Ensimmäisenä multa on kysytty, että miten mun nuorisosirkustausta on auttanut mua matkalla ammattilaiseksi. Mä koen, että siitä on ollut tosi paljon hyötyä, koska kun mä oon hakeutunut alan ammattiopintoihin, niin siinä vaiheessa mulla on ollut ihan hyvät perustaidot siitä mun omasta lajista. Mulla on ollut aika hyvä käsitys siitä, että mitä sirkus oikeastaan on, ja ylipäätään mä oon tiennyt, että sellainen ala on olemassa, että mä haluan sitä tehdä työkseni. Ja mä oon päässyt treenaamaan kaikkia eri sirkuslajeja nuorisosirkuksessa, ja muutenkin tuntuu, että kyllähän se niinku valmistaa ihan tosi hyvin, mutta kyllä niistä ammatillisista opinnoistakin on ollut tosi paljon hyötyä. Sitten on kysytty, että millaisia haasteita mä oon kohdannut sirkustaiteilijana ja miten mä oon ylittänyt ne. Mähän oon siis kerinyt tätä työtä tehdä vasta ihan tosi vähän aikaa. Ainoastaan tää Sirkus Finlandian kiertue on mun ensimmäinen työpaikka. Ihan mahtavaa päästä aloittamaan täältä. Mulla ehkä sellainen iso haaste on se, että mä jotenkin luottasin itteni ja siihen, että mä osaan. Et sirkus on sellaista, että aina tulee vastoinkäymisiä, aina tulee yllättäviä tilanteita. Ja tärkeintä on vaan luottaa siihen, että itse osaa toimia niissä tilanteissa. Ja kyllä niihin sitä aina löytyy ratkaisut. Mutta ehkä sellainen itseluottamus, että tämä on ehkä aika haastava ammatti niin kun työllistyy välille, niin pitää vaan luottaa siihen, että kyllä on sitä omaa taitoa ja jaksaa treenata ja kehittyä ja uskoa siihen, että kyllä asiat järjestyy. Niin kun, mäkin tosi paljon jännitti ennen kuin mä tulin tänne, että onkohan mulla mitään, ja sitten mä pääsin heti töihin Sirkus Finlandiaan. Että se oma kokemus siitä, että mitä osaa, niin ei välttämättä sit lopulta kerro niin paljon, että tärkeää on vaan luottaa itsensä ja jaksaa treenata. Sitten on kysytty, että miltä tuntuu esiintyä perinteisessä sirkuksessa verrattuna nuorisosirkukseen. Kivalta, totta kai. On tosi siistiä päästä tuonne esiintymään, mitä on aina itse käynyt lapsena katsomaan. Ja kyllä mulle tuli vähän tippalinssiin silloin ekana kertana, kun mä tuonne lavalle menin, että oikeasti, että elänkö mä nyt tätä mun omaa unelmaani tässä kohtaa. Ja onko rahkeet todella tänne riittänyt ja sattuma ja tuuri ja kaikki muut on ollut puolella. Mutta ehkä sellainen isoin ero, mitä mä oon huomannut, että nuorissa sirkuksessa mä en ainakaan hirveästi päässyt tekemään niin kuin puhtaasti perinteistä sirkusta, niin kuin se yleisökontakti on vähän erilainen, että on compliments, eli haetaan yleisöltä niitä uploadeja, että vähän sellainen tadaa, ja sitten oletaan, että yleisö reagoi, niin ainakin se tuntui mulle tosi vieraalta. Ja sitten toinen iso ero on se, että Sirkus Finlandiassa on noi telttapojat ja maneesipojat, jotka tekee noi roudaukset, niin sitten oli myös sillä, että ei itse tarvii ihan kauheasti niitä tehdä ja niistä huolehtia, niin se toisaalta on tosi sillai kevyttä. Ja tietenkin, kun tää on ammatti, niin tää kiertue sitoo aika lailla ihan koko elämän, niin onhan se eri kuin harrastuksena, kun siinä ohella on ollut koulua ja muuta elämää ja nähnyt kavereita, kun on pystynyt, niin tää ammattilaisuus kyllä niin kuin perinteisessä sirkuksessa on aika sellaista koko elämän kattavaa, mutta mun mielestä tosi palkitsevaa ja itse tykkään tosi paljon siitä. Mikä on parasta rengastrapetsissa ja tuossa lollipopissa, mitä mä teen tuolla kiertueella? Ja mitä vinkkejä mulla on nuorille, jotka haluaa kehittyä siinä? Mä oon aina rakastanut ilmaakrobatiaa. Rengastrapetsi on ollut mun ykköslaji ja mä oon tehnyt köyttä, kangasta, trapetsia. Sitten Sirkus Helsingillä tehtiin sitä kattokruunua. Että se on aina jotenkin vetänyt mua puoleen semmoista ihanaa kiipeillä ja sit musta on tuntunut siltä aina, että mä oon siinä hyvä, niin sit se on tietenkin palkinnut tosi paljon. Tykkään tosi paljon treenata niitä juttuja, se tuntuu hyvältä kropassa, se on jännittävää, se on jotenkin ihan tosi tosi kivaa ollut mun mielestä aina. Mutta tärkeimmät vinkit, mun ykkösvinkki ja mun motto itselleni on se, että usko itteesi ja usko siihen, että sä pystyt oppimaan ne asiat. Jos sun asenne on se, että sä et pysty oppimaan niitä asioita, niin et sä silloin myöskään laita sitä panosta siihen. Ja jotkut asiat on helpompia oppia, jotkut vaikeampia, jotkut on toisille helpompia ja toisille vaikeampia. Eli ei kannata verrata itseään muihin, kannattaa verrata itseään itteensä ja siihen, että
miettii sen, että millä tavalla mä opin tämän asian, mitä mun pitää opetella, jotta mä opin tämän. Ja näistä kaikista pienistä etapeista siinä matkan varrella kannattaa muistaa iloita, koska ne on osa sitä oppimisprosessia. Ja jotkut temput on ihan tosi vaikeita, niihin menee 1, 2, 3, 4, 5, 6 vuotta oppia. Mulla on mennyt varmaan 7 vuotta oppia mun lempparitemppu, ja mä opin sen. Ja silloin se tuntui tosi mahdottomalta, kun mä aloin sitä nuorisosirkuksessa joskus 14-vuotiaana treenata. Ja mä opin sen, kun mä olin 20. Eli siinä on oikeasti mennyt 6 vuotta, niin ei kannata luovuttaa, kannattaa uskoa itseensä. Ja kyllä mä uskon siihen, että ihan kuka vaan voi oppia, ihan mitä vaan, kunhan vaan luottaa itseensä ja jaksaa treenata. Ja löytää ne omat tavat, joku toimii toiselle, joku löykkii toiselle. Ja sitten mun toinen vinkki on se, että kun sä treenaat, niin tee huolella. Eli kun sä kipeät ylös, niin mene sinne ylös hyvin. Kun tuut alas, niin tuu alas hallitusti, niin sulla kehittyy samalla tosi paljon siinä se voima. Ja sitten IG:stä löytää ihan tosi paljon kaikkia videoita ja muita. Niin musta niitä on hyvä katsoa, kun ne kehittää sun käsitystä siitä lajista. Mutta ei välttämättä niin kuin kannata pelkästään kopioida, että mua on aina kannustettu siihen, että myös itse keksii temppuja ja keksii sarjoja ja leikkii sillä välineellä, eikä välitä siitä, jos joku näyttää nololta. Se on mun mielestä tärkeää, että leikit sen välineen kanssa ja pidät hauskaa. Jos joku juttu turhauttaa, niin teet pari kertaa ja siirryt eteenpäin. Et sen pitää olla hauskaa ja palkitsevaa. Ja luota siihen, että sä oot hyvä ja sä osaat, koska kyllä me kaikki osataan ja meillä on kaikilla omia vahvuuksia ja me niitä vahvuuksia kohti. Ja sitten on kysytty, että miten mä ylläpidän mun henkistä ja fyysistä hyvinvointia kiertueelämässä. Onneksi tää perinteinen sirkus on aika sellaista, että se arki on aika samanlaista. Ja tässä pystyy aika hyvin pitämään sellaista normiarkea, että kun nää asuntoautot on meidän koti, niin ne kulkee mukana. Niissä on hella ja niissä on kaikki tavarat, niin tää on vähän niin kuin asuisi pienessä yksiössä. Mä koitan nukkua tarpeeksi, jos on matkapäivä ja on ollut aikainen herätys ja myöhäinen esitys, niin sitten mä nukun päikkäreitä. Sitten koittaa syö normaalisti pari lämmintä ateriaa päivässä vähintään ja välipalaa, kun on nälkä. Ja pitää huolta siitä, että saa tarpeeksi ruokaa. Ja sitten henkisen hyvinvoinnin kannalta mä oon kokenut itselleni tosi tärkeäksi, että mulla on muitakin asioita elämässä kuin pelkästään sirkus. Niin ihanaa kuin se onkin, niin mä oon löytänyt itse äänikirjat ja podcastit ja niitä mä kuuntelen silloin, kun mua alkaa stressata tai tuntuu, että nyt tarvii vähän taukoa sirkuksesta, niin sit saa vähän jotain muuta ajateltavaa siinä samalla. Ja sit tietenkin pitää yhteyttä kavereihin ja pitää huolta sosiaalisista suhteista, se on tosi tärkeetä. Tosiaan mä vastailin noihin ekoihin kyssäreihin tuossa puoliajalla ja sitten piti lähteä tonne finaaliin juoksemaan, niin mä vastailen nyt tälleen iltaiselta noihin myöhempiin kysymyksiin. Multa oli kysytty, että kuinka paljon olet kehittynyt harrastajoista asteikolla 1-10? Niin, no mun on vaikea antaa mitään tuollaista suoraa lukua, mutta kyllähän mä oon kehittynyt. Mun mielestä mulla oli ihan hyvät valmiudet silloin, kun menin sasakkiin. Niin siitä omasta lajista, mutta paljon sellaisia ammattilaisuuteen liittyviä asioita on tullut kyllä sirkuskoulussa ja työelämän myötä. Mitä se tarkoittaa tehdä töitä sirkusartistina? Se on paljon muutakin kuin pelkästään esiintymistä, esitysten rakentamista, treenaamista, markkinointia, tuotantoa ja kaikkea mitä siihen liittyy. Niin sellaisissa asioissa on kyllä kehittynyt ja sitten tosiaan koulussa on päässyt ammattitaitoisen opettajan kanssa treenaamaan tavoitteellisesti myös sellaisia vaikeampia tekniikoita, minkä oppiminen vaatii sellaista hyvää perustaitoa ja myöskin sellaista tavoitteellista ja pitkäjänteistä treeniä. Niin niitä asioita on saanut koulusta. Mutta niin, vaikea antaa mitään tarkkaa arviota ja ammattilaiseksi voi myös pelkällä harrastustaustallakin päätyä. Mä vähän tulin jo vastanneeksi tuohon seuraavaan kysymykseen, mikä oli, että mitä paljonko koet, että pelkästään sirkusharrastus on antanut valmiutta sirkusartistin uraan? Niin mä koen, että se on antanut paljon valmiuksia, että on ollut esiintymiskokemusta. Sitten on ollut käsitystä siitä vähän, että mitä esityksen rakentaminen vaatii. Roudauksista, rikkauksista, suunnittelusta, treeniajoista. On ollut teknistä taitoa, niin sellaisissa asioissa on saanut valmiuksia. Mutta koulusta mä koen, että on saanut sellaista itsevarmuutta, ammatti-identiteettiä. Ja sitten on päässyt myös tuottamaan niitä produktioita. Että sirkuskoulussa on monesti vähän niin kuin opettajan vastuulla se tuotannollinen työ. Niin sitten ammattikoulussa kyllä oppii sitten myöskin sen. Ja saa vähän käsitystä siitä, että millainen sirkusammatti on ja miten siinä voi työllistyä. Ja miten tuottaa just vaikka omia produktioita. Niin. Kyllä koen, että on saanut valmiuksia, mutta enemmän valmiuksia koulusta. Ja ehkä just silleen
esiintyjänä saattaa nuorisosirkustaustalla hyvin pärjätäkin, mutta sitten jos haluaa tehdä itse vaikka jotain omaa tuotantoa, niin sitten se vaatii jo vähän sellaista perehtymistä. Sitten on kysytty, että mitä muita töitä mulla on sirkusesiintymisen lisäksi. Ja tosiaan se arki tällä kiertueella, niin se muodostuu sen mukaan, että onko matkapäivä vai ollaanko jossain paikkakunnalla pidempään. Et nyt Helsingissähän me ollaan yli kuukausi, mutta tähän mennessä sitten muilla paikkakunnilla on yleensä oltu maks viikko ja välillä on vaikka 5 päivää putkeenkin vaihdettu paikkakuntaa. Sellaisena kuin päivinä, kun ei matkusteta, niin on yleensä aika vapaata, että riittää oikeastaan se esiintyminen ja siihen valmistautuminen, eli laittautuminen, meikki, hiukset, katsoa, että se oma väline on kunnossa ja kasattu. Ja sitten matkapäivinä, niin aamulla 7 pintaan on lähtö, ja se vaatii tietenkin sit sitä, että herää siihen aikaan aina ne, ketkä ajaa. Mulla itsellä ei ole ajokorttia, niin sitten lähtee ajamaan. Ja sitten mun on pitänyt kasata mun oma väline. Eli toi lollipoppi sitten sellaisessa ajassa, kun se teltta on sen verran valmis, että sen pystyy kasaamaan. Eli mulla ei ole ollut niin paljon, mutta se riippuu siitä, mitä lajia tekee. Toisten lajien valmisteleminen kestää kauempaan, toisten vähemmän aikaa. Ja esimerkiksi sitten Sara ja Pauliina on laittanut vaikka sen moottorin valmiiksi tiettyyn aikaan. Ja sitten täytyy tavallaan seurata sitä, että missä vaiheessa se rakentaminen menee. Ja sitten, jos seuraavana päivänä matkustetaan, niin illalla on purku, mikä artisteille käsittää oman välineen huolehtimisen sinne rekkaan. Ja sitten telttamiehet purkaa sen teltan ja orkesterilaiset ottaa tuolit ja orkesterikorokkeen. Eli sellainen työnjako tällä kiertueella. Sitten bonuskyssärinä on kysytty kiertoa arjesta, että millaista se on. Missä peset pyykkiä, missä syöt ja peseydyt, miten rentoudut? No meillä on pyykkivaunu täällä. Se on saunavaunun yhteydessä, eli meillä on artistien ja kaiken henkilökunnan käytössä saunavaunu, joka aina lämmitetään iltaisin. Siellä on miesten ja naisten sauna ja siellä on myös pyykkivuoro jokaisella artistilla kerran viikossa, missä me käydään pesee pyykkiä. Siellä on pyykkiinpesukoneet ja kuivausrummut, eli se on aika helpoksi tehty. Ja sitten meillä on myöskin suihkuvaunu, mihin voi mennä käymään suihkussa. Sitten useimmissa noissa vaunuissa tai näissä asuntoautoissa niistä on myöskin suihku, mitä voi käyttää. Miten rentoudut? Mä tykkään kuunnella äänikirjoja ja podcasteja, se rentouttaa mua, juoda teetä mummoilla. Se on ihan hyvää vastapainoa. Ne on mulle sellaisia tärkeitä asioita, mitkä tasapainottaa ja mitkä ei liity sirkukseen, koska kun harrastuksessa tulee työ, niin siihen tulee kaikkia stressaavia asioita mukaan, suorituspaineita ja semmoista, niin sitten on kiva, että on myös jotain muita juttuja elämässä.